Moro, mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen sisäministeri Maria Ohisalon toiminnasta sisäisestä turvallisuudesta vastaavana ministerinä. Ikävä kyllä viime aikoina on ruvennut siltä, että sisäministeri Maria Ohisalo on tekemässä meidän sisäisen turvallisuuden instituutioista oman agendansa vetureita. Ja tähän, ei, no tähän viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, oli tämä Alfa TVn haastattelu, jossa Sanna Ukkola haastatteli sisäministeri Ohisaloa ja, ja tuota, kysyi kerta toisensa jälkeen, että tuomitseeko tai millä tavalla sisäministeri Ohisalo näkee elokapinan laivastaisuuteen kannustavan toiminnan ja, ja laivastaisen toiminnan. Ja, ja no, annetaan sisäministerin itse selvittää. Juurikin tul, julkaistiin tuo sisäisen turvallisuuden raportti. Elokapina käy kouluissa, sitten kannustaa rikkomaan lakeja ja pysäyttää liikenteen. Niin onko tämmöinen liikehdintä uhka Suomen sisäiselle turvallisuudelle? Suomen sisäisen turvallisuuden suurin uhka on se, että osa ihmisistä jää yhteiskunnan reunoille. Kyllä, nimenomaan... mutta mä kysyn nyt siis Elokapinasta, että pidätkö sinä sitä uhkana Suomen sisäiselle turvallisuudelle? Tämän tyyppistä ulkoparlamentaarista liikehdintää, jossa rikotaan lakia ja kehotetaan rikkomaan lakia. No oikeusvaltiossa poliisia ja sitten oikeuslaitos tekevät ne päätökset siitä, että mikä on esimerkiksi rikokseksi katsottavaa toimintaa. Mutta sinä olet kuitenkin poliisiministeri, ja se, että mitä sinä sanot, on tietysti iso signaali siihen, että miten siellä toimitaan. Niin tuomitsetko sinä? elokapinan tavan osoittaa mieltä? Mä sanon, että jos, jos, mä nyt menisin tonne soittelemaan poliisille, että tehkääpä näin ja näin ja näin. No tää on tietysti kovasti leikattu versio ja, ja tuota, se koko versio löytyy tuosta alapuolelta ja voitte käydä se Alfa TV nettisivulta katsomassa, mutta pointti on ja pitää. Jos te katsotte tämän koko, äh, koko haastattelun, niin on suorastaan kiusallista katsoa, kuinka vaikeeta sisäministerille on tuomita lainvastainen toiminta ja laittomuuteen kannustava toiminta. Ja sen ei sisäministerille pitäisi olla mikään ihan hurjan vaikea tehtävä, ottaen huomioon, että hän on vastuussa ä, Suomen sisäisestä turvallisuudesta ja siitä, että Suomessa noudatetaan niitä lakeja, jotka meillä on tällä hetkellä käytössä. Mutta tämähän ei ole mikään uusi juttu, ei vihreiden eikä, eikä Maria Ohisalon kohdalla. Ja esimerkiksi aikoinaan, kun Greenpeace äh, kiipeili eduskunnan äh, pylväsrakenteissa ja, ja, sitä verrattiin silloin Washington DC mellakoihin ja, ja, tähän Capitol Hillin valtaamiseen, kun trumppilaiset hyökkäsivät Capitol Hillille, niin, niin tota, Ohisalo ei iltasanomien Timo Haapalan grillissä Useista kysymyksistä huolimatta meinannut saada kakistettua suusta, että Greenpeacein äh, tämmöinen eduskuntatalon tunkeutuminen Uh, olisi uh, tuomittavaa tai, tai, laiva vastasta. Mutta sai, Haapala sai vihdoin ja viimein puristettua usean kysymyksen jälkeen uh, Ohisalolta vastauksen, että no, hän ei kannata tämmöistä laittomuutta. Mutta ei varsinaisesti tuominnutkaan just sillä hetkellä. No toinen keissi oli, kun, kun tuota vihreiden eduskuntaryhmän lainsäädäntösihteeri Aino Pennanen aikoinaan järjesti seisomalakon uh, lentokoneessa ja, ja sai siitä tuomion teki siis laivastosta kansalaistottelemattomuutta, ja, ja tuota, silloinkin Ohisalolta, sisäministeri Ohisalolta kysyttäessä, niin hän ei kyennyt tuomitsemaan puoluetoverinsa ää, tuota, toimia, vaan, vaan tuota, vetäytyi toistelemaan tämmöisiä sinällään merkityksettömiä fraaseja. Ja, ja sitten tämä vielä tämä klassinen irakilaismiehen keissi, jossa vihreät Maria Ohisalon myötä myös hankkivat kaiken mahdollisen vaaliavun ja poliittisen vetoavun ja irtopisteet tästä irakilasmiehen keisistä, jossa väitetysti irakilasmies oli karkotettu Suomesta Irakiin ja hän tuli siellä tapetuksi ja, ja tota, silloinhan Ohisalokin ruoski Suomen oikeusjärjestelmää ja, ja tota, edeltävää hallitusta, Sipilä hallitusta, että miten tämmöistä on voitu ja on palautettu ja on häpeällistä ja kaikkea muuta. Ja sitten kun tämä paljastuki huijaukseksi, niin Ohisalon, Ohisalo on vähän niin kuin olkia kohottamalla vaan sanoi, että no tärkeää, että tämä asia on nyt oikein käsitelty ja väärä tuomio kumottu. Ei tuo minun laittomuutta missään vaiheessa. Ei ottanut sen laajempaa kantaa siihen, että kuinka oikein on vedättää ihan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa asti ää, tämmöisessä asiassa ja, ja harhaan johtaa. Harhaan johtaa meidän oikeuslaitosta ja vieläpä sen, että hän on itse kerännyt tällä tapauksella poliittisia irtopisteitä. No, tämä ei liity pelkästään Ohisaloon, vaan tämä on ihan vihreiden puolueen toiminnan eetoksessa. Historiallisesti vihreät on ollut jokseenkin myötämielisiä lain rikkomiselle. Aikanaan vuonna 2013, kun silloinen sisäministeri Päivi Räsänen äh, kyseenalaisti sitä, että et voidaanko, voidaanko toimia tai rohkenemmeko toimia vastoin yleistä mielipidettä tai jopa lakia, jos nämä on jumalan sanan vastaisia. Ja siitä nousi silloin polemiikki. Tuolloin vihreiden eduskuntaryhmän tuollainen puheenjohtaja Oras Tynkkynen liittyi keskusteluun ja hän puolusti tätä linjausta äh, vedoten Siihen, että et tuota, vihreillä on asiasta puolueen virallinen kanta ja se kuuluu, että väkivallaton ja avoin epäeettisen toimintaan kohdistuva kansalaistottelemattomuus on hyväksyttävä vaikuttamisen muoto. Mutta hän kuitenkin tuomitsi tuota. Tämän Räsäsen puheen, koska hänen mukaansa olennainen ero on se, että ohitetaanko laki ihmisoikeuksien puolustamiseksi vai päinvastoin niiden kaventamiseksi. Ja tämä mun mielestä hienosti alleviivaa sen, että minkälainen tavallaan uskonnollinen pohjavire vihreiden tässä koko puolueeetoksessa loppujen lopuksi on. He kyllä tuomitsee, tai he kyllä siis hyväksyy lain rikkomisen, mutta kunhan se tapahtuu heidän mielestään oikeasta syistä. Ja heidän käsityksensä siitä, että mikä on oikea mikä on väärin, on tietenkin täysin subjektiivista. Aivan samalla tavalla kuin Päivi Räsäsen tulkinta siitä, mikä on, mikä on Jumalan sana. Päivirasaiselle se on Jumalan sana löytyy sieltä raamatusta ja, ja jonkun uskonoppineen tulkinnan mukaan ja vihreille se löytyy sitten esimerkiksi tuolta Greenpeacein järjestökentältä tai, tai mistä tahansa heidän omien sidosryhmien ja, ja tuota, oman agendan kätköistä. Tämä ei ole millään tavalla, vihreät ei siinä mielessä ole, ole millään tavalla erilainen toimia kuin esimerkiksi Päivi Räsänen, vaan täysin uskonnollinen ja, ja tuota, valitettavasti näitä meidän yhteisiä instituutioita tämmöisen ä, ideologisen toiminnan vetojuhdiksi valjastavia tyyppejä. Ja tämä on, on äärimmäisen vaarallinen kehityssuunta, koska totta kai sisäministeri voi pohtia, että no mikä, minkä tulisi olla laitonta ja minkä ei. Ja sisäministeri voi tällöin ää, tuota, valtioneuvoston jäsenenä tehdä aloituksia siitä että et, niinku eduskunnalle, että miten ä, lakeja muutetaan niin, että ne vastaa paremmin esimerkiksi hänen omaansa tai, tai koko kansan ä, oikeuskäsitystä. Mutta sisäministeri ei voi ottaa sellaista kantaa, että jokin, kun jokin asia on laitonta, niin hän sitten jakaa ylimpänä jumalallisena auktoriteettina vähän niin kuin lupia ja hyväksyntää, että no, koska tämä on mun mielestä tämä teidän juttu, tämä elokapinan juttu, kun tämä on mun mielestä oikein, niin te saatte rikkoa lakia. En mä sitä tuomit. Mutta jos te uskonnolliset tyypit rikotte lakia, sen takia, että että tuota, teidän mielestä joku asia on väärin ja Jumalan sana vastaista, niin se ei ole oikein. Kysehän ei ole enää mistään muusta kuin siitä, että ideologiat taistelee instituutioiden tasolla. Ja tämä on mun mielestä äärimmäisen huolestuttavaa, että vihreät on heti kun annettiin vasemmistolle valta, niin lähestulkoon kaikki meidän poliittiset instituutiot enemmän tai vähemmän ää, muuttuu tämmöisiksi ideologioiden tuputuskoneistoiksi. Ihan samalla tavalla kuin osa ministeriöstä tuputtaa nyt intersektionaalista feminismiä. Niin nyt Maria Ohisalon... Tuota, Johtamaan sisäministeriö onkin yhtäkkiä tämmöisen laittomuuteen kannustavan ja jatkuvasti laittomia toimia tekevän elokapinan jonkinlainen niin, edusmies täällä meidän yhteiskunnassa. Eihän se näin pitäisi olla. Eikä minkään muunkaan järjestön laittomuuteen kannustavan tai, tai laittomuuksiin ryhtyvän järjestön. Tuota, kohdalla pian toimia näin. Tämä on täysin pöyristyttävää ja mun mielestä antaa aika paljon viitteitä siitä, että kuinka epäammattimainen sisäministeri Maria Ohisalo omassa toiminnassaan on. Tätä ei missään nimessä tulisi, tulisi hyväksyä. No, mutta tämän pidemmittä puhetta täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.